Sieltä Aapo saapuu. Matkalla Baltiaan. Syyskuun 20. päivä. Lämpöä 20, aurinko paistaa. Istukö nää? Kyllä, näköjään. Ääni kuuluu. Vitsi, miten hyvä meininki. Kyllä. Ihan mahtava fiilis. No niin, matka alkaa. Katsotaan minne matka vie. Sitten haetaan moposta ja lähtee. Ottaa sitä ajelemaan. Kohti Pärnuä. Haiko ottaa autoon perään. Euro 60. Häläpä. Perillä. Nopeasti meni. Oi, just tultiin. Sitten asetutaan taloksi. Ja mitäs meillä oli? Kypärähommat. Ei tulisi mieleen. Iltapalaa evästä. Tää on aina reissus paras hetki aamulla, kun saa mopon pakattua ja pääsee sitten tien päälle. No niin, Pärnuista lähdettiin ajamaan ja toinen ajopäivä ja hyvää soratietä lähdetään etsimään. Joo, kyllä tossa jännitys on ilmassa. Aapo laittaa GoProta tuolla kypärää kiinni ja lähdetään katsomaan minkälainen tää Pärnuun tetti on. Onko se nyt hyvä? Woohoo! Booli pojat! Liukasta on. Näyttääkö tää paikalta, missä voisi olla isoja lätäköitä ees? No tossa on suo just eessä. Tää on vissiin se eka yli. Sen jälkeen päästäis pois tästä näin. Siinähän on suo. Mennäänkö me yli tästä? Kai mä. Mennäänkö? Kastellaanko vehkeet? Kyllä. Tuolla on tommonen tukki, mitä pitkin vois ajaa. Miltä se näyttää? Tuossa on vittu tukki tossa keskellä.
On vai? Hyvä, että kävit kattoon. Täällä vaikka laitettu enää. Oisko Aapo tästä näin? Hei. Siinä on niitä vitun tukkeja, saatana. Tässä on monttu ottaa. Ei. Tää on huono idea. Käännytään. Kyllä. Kaasu päälle ja vasemmalle. Tuollaanko taakse? Tää on vähän eteen. Mä pääsin tuon urastaan. Se kääntyy siitä. No. Pidetään pieni jäähyttelytauko ja ensimmäinen technical failure. Ja vähän siellä kakkaa jo lensi. Otetaan täältä teippi esille, niin käydään korjaa. Joo. Latvia. Vetää ympäri. Onko? Vaikuttaa aika mukavalta. Mulla taas menee netti pois päältä, kun mentiin Latvian puolelle. No, pitää katsoa tossa jossain vaiheessa. Evästauko. Kauneimmassa paikassa mitä löytyy. Muistaaksä paikan nimeä? Pohjois-Latvia joku. Latvia. Latvian puolella. Vähän alkaa kasvaa umpeen tää tie tästä näin. Aika pusikko. Tästä on. Puita on istutettu tänne metesystä. Kartanluku, pietty ja suunnittelu. Lähdetään Resekne-nimiseen paikkaan, jonne päin Latviaa. Ja 2 tuntia, sit on olut kädessä. korkeintaan 2 tuntia. Katsotaanko meillä hieno hotelli. Perkele, tuli kivi. Onko se kiroilla kameralla? Ei. Ei. Pöllyä ja tääkin on ihan pöllys. Mopot on tankattu tällaisella hienolla vanhanaikaisella huoltoasemalla ja takas reitillä ja sataa
30 kilsaa matkaa. Koira yritti lähteä perään. Pari ollut jo tän reissulla. Ei ne onneksi ikinä tuu tuohon renkaan alle. Pölystä hommaa täällä. Sitten on taas aika asettua taloksi. 52 € taas maksaa tää majoitus ja aamiainen 14 päälle. Näyttää hienolta, saatiin kebabin osoite. Kohta ei enää näytä niin hienolta. Tossa on meidän huone, tossa Sport Complex vieressä. Siellä on kypärä. Tää mun kypärä näkyy tuolla ikkunasta. Tää joo. Hieno paikka. Let's go! Syö aamiaiset ja lähdetään ajelemaan kohti etelää. Liettuan puolelle. Täällä on jakutsia, sauna ja uima-allattaat, mitkä sais 6,5 € tunti. Oli jos vuokraa saunan ja jakutsen. Aurinko paistaa, kohta on kiva lähteä ajelemaan. Oikein puolet. Noin. Voi vittu. Sori. Ei kato, se olisi kyllä tapahtunut. Hauskaa! Aika hyvä alkupäivällä. Oli kyllä tosi kiva. Aika nätisti pyörii. Kiva tämmönen rantakohde. Tulee, että oispa teltta. Ja tässäkin näkee, että autot on mennyt, että... Joo, muuten tää tuntuisi. Sanotaan Suomessa, jos ajaisi tällä. Joo, kyllä vähän pelottais. Siellä on äijä kahvassa, tai naiset on pitkä. Joo. Ihan kivaa tietä. Mitä me unelmaa ajelua? Noin 100 ajettu tälle päivälle ja ihan huippureitti. Vaihtelevaa maastoa. Kiva mennä.
Pohjois-Latviassa. Hieno neuvosto kerrostalo. Aapo on maksamassa bensoa sisään, koska täällä ei ole automaatteja. Siinä on Liettuan raja. Siitä me raja just. Bresekset lähdettiin Latviasta ja vajaa 4 tuntia siinä kesti, että päästiin tänne näin. Ja tiehän muuttui heti paljon pienemmäksi ja myös paremmaksi meille moottoripyöräintoilijoille, jotka tykkää tämmöistä pienestä hiekkatiestä. Pidetään suunnittelupalaveri. Katsotaan eka, että missä ollaan. Jossain päin Pohjois-Liettuaa ja kello on varmaan puoli 3. Aletaan miettiä, mistä löytyy yösi ja mitä kaupunkeja lähellä. Vahva kristitty verimies virtaa, niin on nyt ortodoksi kirkko vai? näyttää vaan normaalikko ja tossa rississä mitä ylimääräistä. Hyvä paikka on tommonen kuin Panevys. Lämpö 19, kilometrejä 364 ja kohta kello on 5. Ihan hyvä päivän ajo. Käydään vielä tankkaamassa tästä niin päässään huomenna lähteä saman tien. Yksi 37. Laitetaan tosta huoltoasemat vaan noin. Niin kovasti neuvoteltiin hintaa, että saatiin sama hinta kuin booking.comissa tiskiltä ja Room service. Oh my god. Thank you very much. Yes. Liettuan ensimmäiset. Telttailulle. Kyllä. paljon on vettä virrannut Volgassa, kun boulipajat on viimeksi ollut Liettuassa. Mennään tsekkaamaan paljon on tuopin hinta tänä päivänä. Mikä on veikkaus? 3 euroa. 4. Häviää ja maksaa. Nyt me ollaan totuuden lähteellä. Mikä on ollut hintataso? 4 euroa puoli litraa. Otetaan tehtävä, etsitään tänään halvin ja kallein. Suuri oluen hintavertailu jatkuu ja nyt saatiin jo hintaa tingittyä parikymmentä senttiä. 3,80. Näyttää ihan hienot lasilta. Siirryttiin vaan 25 metriä. Kenenköhän asunutkaan, mutta ei. Niin. Sori, sulla on vaan puoli enää jäljellä. Joo.
Mä veikkaan, että ihmiset on tyytyväisiä, niin vetää talvella paljon vähemmän. Kyllä. Niin. On edistys oikeastaan. Joo. Ollaanko me 3. päivää Baltiassa? Nämä on vasta ensimmäiset valkosipulileivät. Nyt etsitään Hesburgeria. Tää on kulttuuria. Limukauppa. Have a good night. Mikä kattokruunu. Se on Wow Factor. Sitten lähdetään kamat kasaan ja heitetään tikkaa jonneen Keski-Latviaan ja antaa Tompa johdattaa meidät lähemmäs Tetreitteen sinne. Hieno päivä, aurinko paistaa, tulee hyvä ajelu. Kello 10.20. Lähdöt aina myöhästyy tälleen, kun päiviä tulee lisää. Pölyisiä teitä. Katsotaan, kun tuon tulee rekka vastaan, nähdäänkö mitään. Muutaman 100 metrin päässä jossain suunnassa on Latvian raja. Oletko mimmilehmä? Missä varis? Tämmöstä jäätäkö olisi 100 kilometriä. Jep. Jos olisi ihan sama minne se menisi, tai ajat satkun yhteen suuntaan ja satkun takaisin. Joo. Sitten ympärä kaljalla. Asetaan verran päälle. Täytyy katsoa, jos tänään me saadaan joku lammikon ylitys. Joo, kylläkin pyörä pitää kerran kaataa. Viimeistään hotellin parkkipaikalla. Ja kamat pitää kyllä kastella. Kyllä. Ja kengät, että toivottavasti ei sisäpuolelle kastuu. Ryöstöyrityksen jälkeen. Joo. On ollut patoja sitten tekoa. Voi vittu auto ees. Jumalauta. Tauko. Meillä on vähän huonoja kokemuksia evästauoista latvialaisilla huoltoasemilla, mutta katsotaan. Niin pienessä kylässä täällä ei rosvoi. Saa nähdä. Syö vähän evästä ja siinä on ryöstäjä tuli paikalle. Lähdetään äkkiä jatkaa matkaa. Karkuun. Joo.
terveisiä vaan sinne seuraavan viikon maanantaille. Kyllä varmaan sylettää olla töissä. Joo, kyllä. Täällä on vähän hauskempaa. Tää on vähän hauskempaa. Näissä merkeissä. Hyvää pätkää on ollut. Tettireittiä ajeltiin tossa justiinsa ja jatketaan samaa rataa. Minnes me tästä mennään? Valmieraan. Siellä odottaa pore allas ja ehkä saunakin. Onneksi ei mennyt pidemmälle. Joo, se oli niin hiljainen vauhti. Mut sanotaan, että puoli metriä kun se olisi mennyt tänne, niin Menetään vaan. Ois ollut syvä oja vieressä. Joo, kyllä se on parempi ennen ojaa pysäyttää. Niin. Eikä mitään hajonnut. Vähän hiekkaa tuli mukaan. Ottakaa pois. No. Mikä siellä on? Tää on jossain videossa tuttu. Nyt täytyy vähän tiedostellakin. Ja pehmeitä. Tuolla hienon näköistä. Se on täältä. Täältä. Nyt tulee kyllä. Tästä päälle. Tästä voi ajaa. Valmieran eteläpuolella Tetti, noin 10 kilometriä. Tosi hyvä pätkä. On. Loistava, loistava. Eka kaato. Saatko itse? Eiköhän tää lähde.
Aika mutainen kohta. Muta lentää ja matka jatkuu. Ei käynyt kuinkaan. Pehmeä alastulo. Joo. Taas oli hyvä tuuri, sä olisit voinut tähän kaatua. Vähän tuli kuraa, mutta työtääkö suoraan tonne? Tää on se seikkailuosuus. Tää on se hauskuus. Vähän paskanen. Pyöräkin. Nyt miettii vaan, että miten me päästään helvettiin täältä. Joo, tää pitäis ottaa pystyä ja täyttää näitä. Se on kyllä kiva fiilis lähteä ajamaan tollaista mutaa, mikä tietää, että se on syvää ja siksi mennäänkö nurin. Se on siinä. Jumissa. Ei kannattaisi jättää tavaroita sutivan takapyörän taakse. Sama skeidea kypärä täynnä ulkoa ja sisältä. Aapo kiirotettu. Enää jaksa kuvana. Helvetin raskasta. Vielä olisi 0,5 kilometriä muuta. Kun päässään Valmeraan. Oi. Ei vittu, tää alkaa huonosti. Loistavasti. Rasittavan ajopäivän jälkeen meidät löytää tutusta paikasta. Jakutsi ottaa meitä. Saa pölyt pestyä pois ja ehkä oluetkin hörpätää tossa sitten vielä. Syyskuun loppuun kuitenkin eletään. Suomessa on ollut pakkasyöt jo Vantaallakin toissa yönä. Kyllä syksyt on niinku hienoa aikaa täällä Baltiassa, meidän lempikaupungissa Valmierassa. Kylvyn jälkeen ruokailemme hieman hienommassa paikassa. Me mennään aina parhaaseen hotelliin ja parhaaseen ravintolaan. Syötiin vimoseen päälle sapuskat ja nyt se on aika etsiä niitä potkulautoja. Tää jokin näyttää aika hauskalta. Hotellille ja nukkumaan. Joskus ajoreissulla hotellihuoneeseen mentäessä vastassa on ikävä haju, mutta nyt kun on Merino-villaa, niin Kylpparissa ollaan peetty. Mun laukut. Ja mulla on oikee saapas kasvu, niin täällä on tämmönen. Nyt ollaan hyvin palauduttu eilisen rasituksista ja tankataan energiaa ja katsotaan tuleeko yhtä haastavaa kuin mitä eilen pätkä oli. Mitä sä teet niillä housuille?
Tää vähän pöllyttää paskaa pois, kun mennään kohta hotellin naulaan, niin on vaan ikävä. Tuo 6 kiloa paskaa. Kamat kasaa ja tien päälle. Se voi olla, että koska Ropina käy, kun me lähdetään tästä. Double camera. Jep. Tiedätkö? Tää nyt aika tarkkaan pitää huoltoa. Tähän oli aika paljon piirimyrkää. Pehmeitä santaa. Kiitos loppu. Hirve. Jumala. Jossain sinne se meni. Se juoksee sieltä kaverin toisen. Aika makea. Joo. Nyt sain kamerallekin ton. Rasvattu tankit täynnä ja suunta kohti Törvää.
Tallinnassa Vakkarihotelliin. Pyörät parkkiin ja vanha tuttu hotelli Saint Barbara. Valitettavasti ei olla Beer Garteniin päästy ikinä testaamaan, se on ollut aina kiinni. Päässytään nyt taloksi, levitetään kamat, sotketaan huone ja sitten otetaan kypärä olua ja lähdetään syömään. On kyllä hyvä. Maailman paras burgeri. Reissun paras ruoka. Koittaa tällaista reittiä. Onpa makea ovi. Kato, se on Suomen lähetystä tossa takaa, kun Suomen lippu liahuu siellä. Kuka soittaa meidän biisi? Meidän reissubiisi. Tunnusbiisi. Virallisesti reissubiisi. Käydäs kattoo ja haastattelemassa artistia. Sitten vielä viimeisen kerran pakataan pyörät ja lähdetään satamaan. Keli on lämmin, ei sada, katsotaan miten sataako Suomessa. Tuhat 667 kilometriä.